Free Software Foundation Europe on vuodesta 2001 lähtien kannustanut ihmisiä käyttämään teknologiaa omaehtoisesti ja vapaasti. Aluksi tämä kiinnosti vain muutamia ihmisiä. Nykyään se on laajalle levinnyt huolenaihe, sillä digitalisaatio ulottuu yhä syvemmälle ihmisten elämään, yrityksiin, organisaatioihin ja julkishallintoon. Se vaikuttaa yhä enemmän henkilökohtaiseen ympäristöömme ja koko yhteiskuntaan. Ohjelmistojen valta on jatkuvasti kasvussa. Henkilökohtaisia tietoja voidaan vuotaa. Ohjelmistot voivat määrittää, mitä me saamme tai emme saa tehdä. Se voi johtaa vapautemme menettämiseen. Tai jopa henkemme. Siksi tuemme yksinoikeudella suojattujen ohjelmistojen vallan rajoittamista ja sen sijasta vallan käyttömahdollisuuksien laajaa hajauttamista vapaiden ohjelmistojen, joita kutsutaan myös avoimen lähdekoodin ohjelmistoiksi avulla. Monet ymmärtävät vapaat ohjelmistot hyödyllisiksi ohjelmiksi ja sovelluksiksi. Niiden taustalla oleva ajatus on kuitenkin paljon suurempi ja kestävämpi. Se on mahdollistanut järjestelmät, jotka toimivat digitaalisen maailmamme selkärankana. Ero vapaiden ja yksinoikeudella suojattujen ohjelmistojen välillä on se, että vapaat ohjelmistot antavat meille aina 4 oikeutta. Kuka tahansa saa vapaasti käyttää, tutkia, jakaa ja parantaa ohjelmistoja. Jos ohjelmisto on kehitetty vapaalla lisenssillä, kuka tahansa voi käyttää sitä ilman rajoituksia milloin ja missä tahansa. Koska lähdekoodi on kenen tahansa saatavilla, tämä mahdollistaa paremman läpinäkyvyyden ja voi lisätä turvallisuutta. Ihmiset voivat tehdä rajat ylittävää yhteistyötä ihmiskuntaa koskevien ongelmien parissa, jakaa ohjelmistoja, keskustella niistä ja kehittää niitä yhdessä. Ajatus tästä on ollut olemassa jo vuosikymmeniä, ja sitä koskeva liike on jatkuvasti kasvanut ja kehittynyt. Vapaita ohjelmistoja käyttävien ihmisten määrä on kasvussa, ja heidän joukkonsa on jatkuvasti yhä monimuotoisempi. Ja jotta teknologian kehittämisprosessista saataisiin osallistavampi, meidän on lisättävä kunnioitusta toisiamme kohtaan. Haluamme, että vapaat ohjelmistot antavat kaikille maailman ihmisille mahdollisuuden kehittää teknologiaa yhdessä, omaehtoisessa ympäristössä sekä edistää demokraattista osallistumista digitaalisella aikakaudella. Samalla meidän ei tule liikkeenä unohtaa keskeisiä arvojamme. Käytä, tutki, jaa, kehitä. Kaikkia varten. Muuten... Tämäkin video on luotu vapailla ohjelmistoilla.